Sori, mutta nyt mun on otettava toi harja. Mä yritän, että mun kättä ei No joo, ei se haittaa mitenkään. Paitsi et tulee sitten isoksi. Saaks tällä harjalla edes harjata tää hiuksia? Joo, mähän harjaan aina, siksihän se on siinä se harja. Tää näyttää, että menee kauhean nopeasti. Näyttää. Jotenkin niinku I don't... Jes, sä oot kakkosena. Vitsi, ei. Kaikki on ollut ohi. Ei munkin. Hei, mä oon pieni, isoimpaan. Jes, kukaan ei tullut ohi, koska mulla oli banaania. Jos, niin lähetä hyvä. Koska se menee sitten sinisten ekalla. Mä olin äsken kakkonen, mutta on todettu. Ja mä oon nyt koko ajan. Ei äänessä, se oli hyvä idea riittävän. Niin. Sehän takia mä haluan sitä äskeistä, kun se meni mulla niin surkeasti. Ei se sieni. Onneksi muuten tässä ei näe meidän nimiä. Tässä niinku kun me pelataan. Ei, voi vittu. Mä en saanut. Ei, te saatte mut kiinni. Ei. Mä en halua. Siis yritän jäänyt tätä käyttöön. Mä en voikin vanaa. Niin mä en halua, jos mä en oo ykkösenä tai kakkosena ja Jasmin saa just. Siis onks se niin järkyttävää? Oh my god, mitä olet? Jasmin, ootteko te noin lähellä mua? Tää auto. Jaas. Ei jumala. Vittu, tulee kai. Mä oon ollut 2 ekaa kierrosta ykkösenä, nyt mä oon kakkosena. Mä olen kolmosena, en halua No, niin mutta Luisi. Mä tiedän, että mikä sun nimi näkyy tossa. Missä? Niin tossa. Voi. Voi elämä, tää ei niinku mene hyvin yhtään. Mitä se on? Mä olin ykkönen. Niin oli. Oli äsken ykkönen. Mä oon kakkonen ja ykkönen, Mika. Ei, nyt kaikki minun ohi. Onneksi tässä silleen kaikki näkee, että jos me ei ollut kumpikaan ekana tai me ollaan vikoina, et sitten miksi me ei olla ekana. Mä oon eka koko ajan. Niin. Hyvä, että oli banana. Ainakin. Yes. Tällä on paljon helpompi tehdä kuin ihmistä. Niin, nyt sillä voi vetää. No niin, koska sä oot pistynyt, niin of coursehan sä voit. Sos. Niin, omiin autoihin ei kannata silleen niinku. Ai jaa, sori. Koska niinku sä räjät. Sä räjät. Mä selvitin tästä alta. Mä en niinku tekniikkaa sen mä ajan kaikkien alta. Mä en, koska siis se on paljon hitaampaa. No, tässä niin. Sä haluaisit olla se ekaa. Ja mitä sä oot? Voi elämä! Siinä oli Siinä on sama tekevää, koska mä aloin jumittaa. silleen, täällä oli ihan samat. Mulle tää ei oo samalta tekevää, kun mä rupesin pelaamaan vasta peliä. Ronja varmaan voi vittu. Ei, mä osun rakettiin. Minä menen täältä sitten. Voi kuulla. Mä oon 9. Koska mä olin ensimmäisenä. Mutta kun noi autot. City auto. Jasmin, miten sulla on nyt? Kyllä sä saatte kaikkea ekana ja tälleen. Miten sä nyt oot silleen? Onks sulla jotain pelottaako tämä vai? Mitenkäs tämä nyt Jasmin menee oikein? En tiedä. Se 7 tilaa, hei. Mä oon 6. Mä oon ollut 10 ensimmäisenä. Se oli äsken niinku 6, nyt mä oon 10. Mutta terve! No niin, mäkin olin. Wow! Tästä tulee tämmösiä äkkikäänteitä. Niinpä. Ovatko me menty nyt montako kierrosta? Mä en tiedä, missä on se maali. Mä oon ekana. En oo enää. Eiku oopas. Eiku enää. Sos! Tilanteessa siitä. En pysty vastaamaan. Ei täällä ole enää autojakaan. Kuulostaa edes tältä. Täällä, sori. En pysty vastaamaan. Tää on mun... Mitkä ei punnaa. Sos, nyt toi pääs mun ohi, siis en nauti. Tuokin pääs mun ohi. En nauti siitäkään. Ei haittaa mua mitään nyt ei. Paitsi tää Minä mitään. en nauti. Ei haittaa. No niin, mä pääsen sun ohi vielä. Jes, mä voin.